Hyvät, hyvät katselijat ja kuuntelijat, tänään on maailman partapäivä ja esittelen teille nyt tämän partani vähän paremmassa asennossa, eikä mennäs näin. Odotas, että mennäs oikein vähän niin kuin näin. Näin. Siinä oli minun partani, joka on kasvanut noin 7-8 kuukautta. On se joskus pidempikin ollut jonkin tänne asti. Hetkinen, nyt on kuvakulma väärä. Kuvakulma väärä, kun kasakat on se koettaneet mun tietokoneeni. Niin. Nyt olen siinä normaali. Että siis läppäri on niin kuin normaali asennossa, kun se yleensä käytetään. Siis hieman vinosti. Ja tämän parran hoito, tätä voi tämmöinen kammata ja voihan sen kehertääkin ja miksei siihen voisi papiljutitkin laittaa, mutta tämä on paljon pidempi, jos se vedetään tästä suoraksi, mutta tämä on niin rullalla tämä on tosi tuuha ja tämä ei lämmin tuulta pitävä ja tämmöinen on tämmöinen ekologinen lämmin eristys. Tämä on tällainen, ei kuluta eikä saastuta luontoa ja on tämmöinen tuntomerkki, mistä minut sitten voi tuntea. Että tämä parta sopii minulle hyvin ja hyvin sekaisin. Mutta kaikki tietenkään eivät pidä parasta, mutta se on heidän murheensa. Mutta minulla on yleensä aina partaa, välillä se on pois, välillä se on takaisin. Ja sitten kun se ajetaan pois, niin se ajetaan sitten hiusten leikkuu koneella ja sitten vedetään saumassa tai suihkussa käsilaahattavalla oikein kunnolla tämä iho puhtaaksi ja sileäksi. Että se tällä hiusten leikkuu koneella. Ei päästä tarpeeksi lyhyen sänkeen. Mutta tänään on maailman partapäivä ja tässä oli minun partani.